Aa! Tässä oli Jannu vielä. No kun mä kuuntelin, että ihan kyllä joku ryömi siellä. Joo. Selän. No mä oon nokannut se jo niin. Ja mitä skouppia? Ei. Granaatti. No siinä. Ota se lootti, mikä sinä ei saa. Joo, kohta pitää joo. Mennä. Joo, niin täytyy. Se taitaa auttaa sua. Niitäkö? Piikkaa vasemmalta. Joo, antaa se siellä räiskiä. Nyt no tulee alue. Sun pitää saada tapettua se, mitä sä et pääse. Sille puun takana äijä. Joo. Jeesus, sitähän mä oon katsottu koko ajan. Hyvä! Mene. Nopeat lootit. Boostit the first aid. Ai. Chicken! 4 jäljellä. Onnistuiskaan tänne. No mulle ei onnistu ikään mikään taas näin. Huhuhuhuhuhuhuhu. Tämä on hyvä tilanne. Hyvä alue. Joo. Oli vaikea nousta tuolta oikeasti. Kattokaa, kun mä juoksen nyt tästä. Vasemmalta, mutta voi just. Se puuha alueella sinne. On. Mähän jään tähän. Kyllä. Trangia tulille ja kahvi keitti. Kyllä. Ainoastaan jänskettää noin sivut tuolla, mut... Tää on 2 ylhäällä, näkyykö? Joo, näkyy. 3! On vittu skuori, ne etsii sua. Ai. Niin, ne on viimeiset jäljellä olevat. Niin. Ne rupasivat ehtimään sen. Nyt se kahtoo siltä. Siitä vaan. Oi, sä pitää piikata sieltä. Jep. Tuo osuis nyt. Nyt ne 2 meni sinne saman puun taakse. Kyllä se yksi kertaa oikean kautta pitää sitäkin voida. Joo. Siellä ne kahtoo. Nokkaudu jo saatana. Nyt ne on kaikki 3 siellä. Joo, siinä on yksi. Nyt ne alkaa. Hyvä. Perkele. No niin, nyt jes, sit seuraava. Oikealla se yksi meni. Siellä. Joo. Viimeinen kaveri. Jep. Joo. Ja sinne pitäis liikkua. Ei tarvi, kun ammut vaan se viimeinen. Siinä sä kattoo sitä kiveä samalta puolella. Joo. Se ei niinku yhtään kuulu, mistä sä ammuit. Ai jumala! Stapo mulla on täällä! Jee!